No niin. Keksinpä minä tällekin sitten hyötykäyttöä. Suoritellaan nyt tämä asentaminen tässä samalla. Sitten toivottavasti tuo Spotify-juttu ei tuolta pomppaa niin pahasti silmille, että niin, ettei tuo Spotify-faista tulevat musiikit hyppää silmille liian rankasti. Eli tossa on nyt tämä vaihtokaupan tuloksena tullut Optiplexi, niin. Jos siinä tekisi tällaisen multimediasoittimen, kun ei nyt sitä raspiakaan ole saanut aikaiseksi hankkia, niin kokeillaan sitten tällaisella. Koska ollaan Suomessa, niin valitaan kieleksi suomi. Eli kyseessähän on siis vanha Xboxistakin tuttu XP Media Centeri. Joo. Ja koska tästä tulee multimedia-vekotin, niin se on ihan sama, mitä siinä salasanana on. Vaikka ei olisi ollut yhtään mitään. Mutta. Siinä se nyt niitä asentelee, niitä tiedostoja. Tässä ei todennäköisesti ihan hirveitä mene, joten kuvaillaan koko setti. Niin. Tätä XPMC:tähän tätä pystyisi käyttämään ihan Windows-koneessakin, eli tämä XPMC Ubuntu, tää on sitten ihan niinku Linux-jakelu, mikä käynnistää sen suoraan tuohon XPMC:hen, mut sitten taas tuon itse XPMC-ohjelman, niin sitähän pystyy ajamaan Linuxin päällä ja Windowsin päällä, ja taitaa OS X:llekin se löytyy, ja näin pois päin. Ja vanhalle Xbox 1:llekin se, tai vanhalle Xboxille, eli sille ensimmäiselle, ei 360, niin sillekin tämä on saatavilla. Tosin se on nykyään vähän vissiin heikommin päivitellään enää sinne. Se on sitten ihan harrastelijoiden toimesta, että ei tule enää
tule enää tuota XBMC-porukan puolesta vissiinkään sitä. Itse asiassa nettiä tässä, no nyt keskustellaan, puhutaan tässä ihan jotain muutakin läpeensä päänsä, niin tuli nettiä pengottuna tuohon kyseiseen Optiplexiin, niin on siihen nämä jotkut asentaneet 10.7 OSX:n, eli oliko se nyt Lion-versiona. Sitten kun tuolla itse asiassa tuolla laatikossa on noita 3,5 satalevyä, niin ja tosta sen levy saa aika näppärästi irti. Ja itse asiassa tuolla on ylimääräiset noin vihreät kiinnitysraudat, niin Niin. Voisi jossain vaiheessa aikansa kuluksi nyt katsoa, jos kokeilisi tuohon sitä asennellaan. Pitää vaan kysellä, onko kellään kaverilla lainata Lionin asennusmediaa. Tai sitten pitää sellainen itselleen ostaa. Eihän se muistaakseni maksa kuin alle 20 tänä päivänä. Jos sen itselleen haluaa. Tai sitten lainailee internetistä vähän epävirallista lähteestä. Menee ja tiedä, mutta kokeillaan tätä XBMC:tä nyt alkuun ensin. Noin. Asennus on valmis. Käynnistä uudelleen nyt. Täällä voi ihan nykästä tää tikku irti. Jip, hei. Ota system info. Eli. 250 giganen levy. Networkia.
Siellä on tuollaan Intelin näytönohjaan. Ja tollasta settiä. Pikkasenhan toi heittelee toi rossusetti. Joo. Sellainen. Tää tollanen sinne ja kyllä. Sitten vois vähän tutkailla, mitä täältä niinku kyllä. Minäpäs vähän tutkailla, mitä kaikkea täältä löytyy. No niin. Kokla taas kuvata vasemmalla kädellä. Eli tämä löytyi täältä. Video lähtee noudan lisää. Ja sitten me halutaan täältä tuo asenna. Sitten tuo. Ei. Ei me tuota haluta. Tuo. Ja tiedostot. Huokkaa sijaintia ja väärä nappi. Lisää. Selaa. Väärä mesta. Tuolta. Noin. Muokkaa sijainteja lisää. Selaa. Sitten tuolta. Joo, kokeillaan tollasta. Huokkaa sijaintia. Noin.
tulla esimerkiksi. Siellä ääntä. Jep. Sellainen. Siinä on legendaarinen TV-sarja. Mites tää muuten toistaa noin yhdet? Pikkasen nykii aikaa jo näin tässä vaiheessa, kun multa saattaa loppua vähän tosta lähiverkosta paukut, kun nää tulee. Siinä on Yle Areenasta nauhoitettu. Yle Areenasta kaapattua pyhimystä. Jotain pientä grafiikkavirhettä kuvassa. Tekstityttökset toimii näin poispäin. Kyllä, tällainen askartelu paskartelu. Tälleen tää toimi. Näin. Palataan taas. Nyt vaan pitäisi hommata sellainen telkkari, mihin ton saa kiinni. Eli sellainen, missä on DVI-liitän tää. Jep, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Itse asiassa pitäähän tää vielä katsoa. Videolähteet ja YouTube ja Etsi ja etsitään vaikka itseämme ja näppäimistö lentelee. Ja. Mitäs tähän nyt kattoo? Katsotaan nyt vaikka Kenobuudi-video. Joo. Tää video toimii. Olisiko tossa vähän... Tää on kuvattu jollain. Täältä löytyy vaikka ja mitä. Olisikohan toisenlainen?
Täällä on kaikkea kivaa. Chille! Tämähän näemme niinku tunnetusta toistaa tähän suhteen, toistaa ihan mitä tahansa. Mutta nyt jos vetäis näihin kuviin näihin tunnelmiin. Hei hei! Kuva taas vähän vielä. Tuolla on tuolla Dellin päällä nyt tollain laatikko, niin kuin näkyy. Ja siellä välkähtelee tollainen punainen valo siellä. Jaa. Jaa. Sitten, syy on ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että tuolla on tollan nappi. Löytyy tuolla kaapista tällainen. Tää on jonkun HP:n pakettikoneen mukana tullut joskus vuonna nakkia. Kas kummaa, täältä kun painelee, niin Tätä pystyy sitten käyttämään tälleen kaukosäätimellä. Ja yllättäen tästä kaukosäätimestä sitten löytyy kaikkea mahdollista. Tuollainen infonappi, mitä painamalla niin kas kummaa tulee leffasta infot. Sitten täällä on playtä, pauseja, home-nappia, mistä päässään takaisin valikkoon. Löytyypä täältä ihan kirjaimeten numerot ja enteritkin. Eli jos mennään tuonne videolähteisiin ja etsitään ja tänne voi kirjoittaa vaikka missä täällä on backspace, kirjoitetaan nyt siihen vaikka kirjoitusvirheitä. Ei osaa kirjoittaa, niin ei osaa. Enteriä. Nyt se löytää sieltä tällaisen kuin Yle X:n joulusinkun. Sellaista. No niin. Sitten kun muistaa tarkistaa, että kuvauksen aloittaa, että paljon on muistikorttia jäljellä, niin ei loppuisi kesken kaiken. Pengoinpa vähän lisää sitten. Lisää sitten kauppia, että tuossa Dellissä itsessään ei joku stereoäänikortti. Löytyi sitten tällainen USPI liitäntäinen Sound 5.1. Ja sehän näemä toimii ihan silleen, että tökkää johon kiinni ja sit valitsee tuolta ääni ulostuloksi. Nyt siellä ei kuulu ääntä ja näin poispäin. Et sellaista. Tällainen setuppi.
Nyt vaan pitäisi korjata sellainen telkkarit, missä on joko HDMI-sisääntulo tai DVI-sisääntulo. Mutta. Minä laitan täältä. Mitähän sitä alkaas katsomaan? Tuolla ei ole jaksoja, ainakin ne on pakattu. Kyllä, aivan. Jos sitä... Laittaa vaikka tuon tosta pyörimään. Et sellaista. Meikälä jatkaa. Alkaa katsomaan Priskoa ja palataan astialle. Hei hei.